Eli mun nimi on Sara Kaistinen ja mä oon 18 vuotta ja tällä hetkellä sinkkuna. No, mä harrastan pääsääntöisesti niinku kuntosalia, käyn niin monta kertaa viikossa kun vaan kerkee, ja kuntosalilla on sit vielä kaikki shabamia ja siellä on sellaisia eri vaihtoehtoja, missä voi käydä, niin käyn just shabamissa ja vatsapakarassa ja jumpassa. Shabam on sellainen vähän jumpan tyyppinen, mutta tanssillisempi vielä enemmän. Et siinä on semmoista nykyaikaista hittimusiikkia ja se on tosi kiva. Omasta mielestä mun kehon paras kohta on varmaan vatsa. Et se on ykkönen. Parannettava on varmaan jokaisessa, mutta en mä osaa nimetä ihan yhtä kohtaa. En oo ikinä ollut kenenkään julkismiehen kanssa, et ihan tällaisen normiukkoja. Mun talentti on tanssia. Mä kehitän siitä jonkun semmosen oman version, että siihen tulee vähän just liikunnallista shabamia ja sitten sitä tanssillisuutta. Että se olisi vähän niinku kaikille naisille, keille ei välttämättä oo sit sitä tanssillisuutta niin paljon, niin semmonen hyvä. Minun pitäisi voittaa tämä kilpailu, koska mä oon semmonen positiivinen, energinen ja sosiaalinen ja helposti lähestyttävä persoona.